Moro moro. Uusi vuosi. Se lähestyy taas. Ja tämän näköisellä setillä sitä lähdetään ottamaan vastaan. Elikkäs lähdetään tutkimaan mitä täältä löytyy. Aloitetaan nyt vaikka näistä pienistä. Elikkä peruspaukkuvyötä. Tunnetaan ehkä myös nimellä papattimatto. Pari pakettia niitä. Sitten kultasuudelma. Ei ole ennen ollut. Pitää olla joku suihku aina mukana setissä. Stalinuruja. Vähän viheltävää settiä. Sitten on näitä uusia leijonanlaakeja. Elikkä tää on nyt sitten versio 4. Jollain tavalla sitten varmaan uudistettu. En ole perehtynyt sen tarkemmin. Vierestä löytyy sitten kans näistä, mä en tiedä oikein mitään. Turbo Thunder. Se mikä huomioon tässä tekee, niin painaa yllättävän paljon. Että niistä voi olla ihan hyvää jytyä sitten. Perus Thundercanit alkuiltaa. Ja leijonanlaakia lisää. Sitten on näitä chilispinnereitä. Mä nyt sit varmaan niitä ihan perus pyörivää settiä, mikä sitten ehkä paukottelee ja räjähtelee. En tiedä tarkemmin. Sitten pari kappaletta maestroja, jotka tuli sitten ton lekan mukana. Ja ne on ihan ok. Sanotaan, että ei ne nyt pärjää astronomia isoimmille. En nyt ehkä edes pienemmille, mutta kyllä ne siinä menee. Sitten oikeastaan joka vuotinen GC:n Thunder King. Siinä vieressä sitten iso Thunderpata. Ja mä nyt ihan tätäkään ymmärrä, että millä tavalla iso, mutta no, eipä siinä. Kaskad-pommeja, jotka löytyi Hongkongin myymälästä. Ja oli itse asiassa siellä nimellä tähtipommi. Mut noin kanssa. 10 saa paketin. Hyvä settiä. Sitten mennään patoihin. Aloitetaan tästä takavuosien hitistä, voisi sanoa näin. Ei ole virallisesti myynnissä missään listoilla, mutta Honkkarista löytyi. Taisi olla myymällä ainoa kappale, piti ottaa sitten mukaan. 70 € makso. Eli perushinta muistaakseni sama hinta ne on ollut aina. Mutta tää on nyt tää korkea versio. Mulla itselläni muistaakseni viimekseen matalampi, mutta katsotaan mitä siitä sitten tulee. Tornado. Tämmönen keskikokoinen pata. Samoin leka. Missä tuli tosiaan kaupan päälle noin maestrot. Lekan alla sitten tää uusi lottalaatikko. Ja voidaan nyt katsoa se vielä vaikka sisältä. Viimeksi kun oli lottalouta, niin oli suuta. Toivottavasti tämä nyt ei ole tämän näköinen. Videon perusteella ihan hyvää settiä. Jaha. GC Thunderit lähti kävelemään. Jään tohon. No siinä on sitten Auervaara. Elikkä tää on nyt se uudempi, 80. Vanha oli 88. Vähän on tyyris ostos. 100 maksaa tosiaan, mutta todella hieno. Sitten löytyy Midnight Thunderia, johon Pyrö edustaa. Nyt jos ekaa kertaa taitaa edustaa mun setissä. Ja tämäkin on tosi hieno videon perusteella. Sitten on uusi Karjala, päivitetty taas kerran, mutta näytti kans hienolta. Ja siinä on oikein
nätisti laitettu noin värit, niin sanotusti omilla väreillään. Ja lopuksi sitten astronomia. Voisi sanoa, että ei tämäkään se vähäisin ole. Toimii aina. Hinta on noussut vuosien saatossa, mutta todella hieno setti. Eli tämän näköinen. Ja videoita sitten melko todennäköisesti otetaan ja lataillaan sitten heti uuden vuoden jälkeen. Näihin kuvien ja tunnelmiin ja jo ennakkoon hyvää uutta vuotta.